Antero, te tehtiin kakkossa tuo 1188 ja kompituotteella silapakeilla. Meillä on tässä siitä aumasta säilörehuanalyysi. Voitaisiin käydä vähän läpi, että miltä se näyttää. Eli tämähän oli otettu sellaisesta aika kuivasta kohdasta, eli siihen, mihin se viimeisiä korjuuta tuli, eikö vaan? Kyllä. Eli siellä oli, se sanoi, että suurin piirtein se keskikosteus oli jossain 30-40 välillä, eikö näin? Siellä oli keskiarvo, joo. Joo, että tässä, niin kun, tässä analyysikohdassa niin sehän on ollut aika kuivaakin, eli siellä ollaan yli 50% kuiva-ainepitoisuudessa. Että sinänsä, että jos kaikki olisi ollut näin kuivaa, niin sitten olisi kannattanut olla jopa sellainen kuin 11A44 tuote, mikä on puhtaasti vaan siihen jälkilämpenemiseen keskittyvä. Mutta että nyt kun se pääasiassa se auma on ollut siinä 3-40 välissä, niin se käytit siinä aika lailla sitä kompia pääasiassa. Kyllä. Ja oikeastaan tästä analyysistä nyt sellaisia, jos käydään niitä säilennällisiä arvoja, niin tietenkin oleellista on pH ja maitohappo. Eli jos ajatellaan nyt sitä kompituotetta, niin sen yksi tehtävähän on laskea pH:ta. Ja miten se laskee, sitä se tuottaa maitohappoa. Ja tänne on kertynyt aika kivasti maitohappoa, joka on laskenut pH:n. Eli siellä 3-40 välillä, niin toi on ihan hyvä taso pH:lle ja maitohapolle. Sitten muita säilennällisiä arvoja, mitkä on oleellisia, niin on ammoniakkityyppi. Ja se on merkki siitä, että onko se lähtenyt valkuainen hajoamaan. Ja tää, silloin kun tämä ammoniakkityyppi on alhainen, niin se on merkki siitä, että se ei ole lähtenyt, eli se on hyvin säilynyt. Sokerit on vielä hyvällä tasolla, eli kun yhdistetään se tieto siihen, että etikkahapot ei ole koholla, joo, niin se on merkki siitä, että siellä ei ole virhekäymistä tapahtunut. Eli sokereita, mitä on käytetty, ne on käytetty sen säilöntäaineen ruuaksi, eikä niiden hapellisten bakteereiden, mitkä sitten alkaa sit virhekäymistä siellä tekemään. Kun puhutaan kompista, niin oleellista on myös se, että sinne on muodostunut etikkahappoa, koska sitten taas siinä tuotteessa on jälkilämpenemisen esto sen pH-laskun lisäksi, ja nimenomaan etikkahappo ja propyleeniglykoli, mitä se tuottaa, niin ne on ne, mitkä ehkä se jälkilämpenemistä. Ja tämä niinku etikkahapotkin, niin se on siellä just niinku optimialueella. Eli se, mitä minä tästä niinku säilörehuanalyysistä näen, niin tämä on aivan erinomaisesti säilynyt tämä rehu. Kyllä. Minkälaisia kommentteja sinulta herättää, kun näet nyt tämän säilöntätuloksen? No kyllä se, että tietää, että hapolle on se oma paikkansa ja se toimii. Kyllä. Ja se, että mitä itse olen halunnut, niin se jälkilämpeneminen kuivassa rehussa, ja nyt kun otettiin näytteet ja huomattiin, että kaikki oli kunnossa, niin nyt on saanut sitä, mitä on tilannut. Kyllä, niin siellä halusit nimenomaan ne kompin jälkilämpenemisen estot siihen myös. Ja se on tärkeää aumarehussa, koska sitten kun sitä alettaa syöttää, niin siinä tulee aika paljon hävikkiä, jos se alkaa lämpenemään. Kyllä. Et mitäs sitten, kun tuolla nyt aumalla olet aistinvaraisesti tutkinut sit rehua, niin miltä se vaikuttaa? No hyvin säilynyt ja ei ole minkäännäköisiä homekerroksia. Että niin just. Että olet ollut tyytyväinen? Oli, ja se on tosi haastava säilyä tuommoinen 5-5. Se on kaikista, oikeastaan se vaikein. Että se, kyllä. Että ja tällaisessa korostuu nimenomaan sit se ensinnäkin hyvä tiivistys ja sitten, että siinä tuotteessa on hyvä jälkilämmönnysen esto. Kyllä. On kiva nähdä nyt, kun lähdet syöttämään, että miltä se näyttää sitten, mutta ainakin tällä hetkellä näyttää tosi hyvältä. Kyllä. Miten nyt sitten kaiken tämän kokemuksen perusteella, mitä tätä kesää kertyy annostelijasta, säilöntäaineesta, niin minkälaisia ajatuksia ensi vuodelle? Vieläkö jatketaan biologisilla vai? Jatketaan ja sitten pidetään myös happo niin reservis, että kun kelit vaihtuu ja on haastavaa, mutta kyllä niin kuin päälinja on näissä biologisissa. Kyllä, se on just näin, että silloin jos ollaan oikein määrissä olosuhteissa, niin se on hapon paikka. Sitten kun mennään sinne yli 2-5 rehuille, niin sitten biologiset on sit kyllä paikallaan. Kyllä. Yes. Hei, kiitos paljon kommenteista. Jos teitä jäi pienannostelu ja silapaksi säilöntäaineet kiinnostamaan, niin olkaa yhteydessä hankkijan asiantuntijamyyjiin.